Se on mora morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa myö fiksataan vihdoinkin lopullisesti ton jarrut. Ja tiedättekö, tajusin, että tämähän on sadas vain mönkiä elämää jakso. Otetaas pienet sille. Sadas vain mönkiä elämää. On siinä vähän tultu matkaa, mutta katsotaas, jos mä saisin tähän näkymään vaikka vain mönkiä elämää jakso ykköses, niin vaikka morjesta, kiva tuli kattoo mun mönkkärivideoita. Tuolla on pitkästä aikaa mönkiä, missä on ollut vähän huonoja kelejä ja ei oikein aikaa, niin ei oo kerennyt ajelemaan. Mutta tänään olisi tarkoitus käydä vähän tuolla kahtoo, miten pehmeitä hankeja löytyy tuolta metikössä. Katsotaan, kun meidän käy. Ja tuli hommattua käytettyä tämmönen GoPro Hero 4. Tää on sama vähän testausta silleen, että minkälaista matskua siellä saa aikaiseksi. Niin jätä ihmeessä kommenttia tonne alle, mitä mieltä oot. Menikö parempaa suuntaa vai huonompaa suuntaa? No, kaikki kommentit on tervetulleet. Ja älä unohda tilaa kanava jostain tosta noin liksauttamaan, niin olen hyvin kiitollinen siitä. Pidemmittä puheitten lähtee mönkiöön. Tuosta hetkestä on kuukautta vajaa 3 vuotta menty ja on siinä ehkä pientä kehitystäkin tapahtunut. Hope so. Ja koska kyseessä on sadas jakso, niin täytyyhän meidän tehdä jotain muutakin kuin vaan rassata jarruja tällä videolla, jotenka pakkohan meidän on lähteä jonneen vähän ajelemaankin, mutta sit käydään purkuhommien pariin. Joo. Hullatus! Tai ei tässä mitään yllätystä ole, kun mora on kyseessä. Jarrut oli jo hitusen loppuun ajettu. Täytyy sanoa, että kannattaa ajois tsekkailla jarruja. Osa syy varmaan, minkä takia ei ole jarruja, on siinä, että jarrupalat on tai siis korjaa, en mä tiedä, onko täällä enää jarrupaloikaan. Tää on varmaan toinen syykkä kulunut. Sitä myöten vähän niin sanotusti vinksalleen ja pullahtanut pois paikoiltaan. Ja kas kummaa ilman, koska vähän esteet vuotaakin läpi. 10 seconds later. Täytyy sanoa, että parin auton kohdalla olen jarrut ajanut hyvin loppuun. Ne on kyllä ilmoittanut olemassaolosta, mutta täytyy sanoa, että ihmettelen kyllä, ei mitään ylimääräistä ääntä esim. Ilmoittamassa, että vaiha jarrut. Joten sinällään voi sanoa, että yllätys! Jarrulevyt tuli tsiikattu harvinaislaatuisesti, ne on kyllä ihan priimaa. Joku voi kyseenalaistaa, että olisikohan pitää tsekkaa ne jarrupalet jo silloin, kun ne jarrut hävis. Se olisi saattanut olla ihan fiksu liike. Mut sit olisi jäänyt tämäkin kontentti tekemättä, jotenka täytyy funtsia. Toinen mäntä näyttää olevan ihan ok. Tää toinen ei niinkään, että josko jostain saisi vielä jarrumännät. Ja pikku vaikka korjaussarjan. Katsotaas mitä keksitään seuraavaksi. 2 seconds later. Ullatus! 20 minutes later.
Joo. Sieltähän lähti tulemaan uudet jarrusatulat. Levyt on onneksi ok, mutta nyt tilasin jarrusatulat, eli eteen tulee molemmille puolelle uudet satulat paloineen, tai ne sisältöhinta. Se oli 140, kaksi satulaa plus jarrupalat. Äkkiä kun googlettelin, niin näytti olevan esim. Tollaiseen satulaa männät, no jostain löysin jonkun ehkä käyvät männät 50 pari. Siihen päälle jarrupalat joku 340. Sitten vaivaa, että kasaat ne tohon vanhaa satulaa. Niin nyt 140 eli 70 puolellensa paloineen uusi satula, niin aika simppeli asennus tiedossa, niin saatte. Ei oikein kannattanut enää käydä korjaamaan. Mut sitten me jäähän varttua, että milloin paketti saapuu. Saapuu ja sittenhän me jännitetään, että tuleeko pullotus. Ei ne käykkää paikoille. Sekään ei yllättäisi enää tässä kohtaa. One eternity later. Sormet ristissä. Jännitys tiivistyy kuin meille käy. Vilkaisultahan näyttää, että nehän käy, jotenka sittenhän me päästään asentelemaan. Näkyy ne. Ei täällä repsikan puolellakaan hirviästä ole palon jäljellä, niin vaihdamme tänne myös palat ja satulaa. Sen takia tästä rengaspohjasta tuli koko alusta rasvailtuu ja tuli vihdoinkin tänne kardaanille vaihdettua kunnon noin klemmarit. Mulla tuli vaihdettu uusi vetarin kumi, koska siinä vanhassa oli tullut tohon reikä. Klemmarisin oli syönyt. Koitin laittaa puserrusklemmarin niin kuin laitoin tuonne ylös. Mutta ei saa niin tiukalle tohon ales, niin siinä on nyt taas tavallinen. Sain paremmin asettumaan sen kumin paikoille, kun se oli aikaisemmin. Ja nyt on pienempi klemmari, niin ei ole niin pitkää häntääkään, että se leikkaisi sen ehkä rikki. Tai näin toivon. Mutta nyt laitetaan uudet jarru. Satulat paloineen paikalleen. Yllätys! Nehän kävi sinne, kun nenä päähän paikoilleen. Siinä on se eka kiinni, eka tuntui vähän, että näinkö nää tulee ikinä pyörimään, mutta ihan hyvin se sinne asettui. Nythän sitten josko toi toinen puoli ja ilmailu, niin katsotaan, tuliko meille jarrut vihdoinkin känkkäränkkää. A few moments later. No, heimäntä poistui just nyt, olisi jarru ilmailtu. Useampaa kertaa käyty läpi. Mut pullatus jotenkin ei tuu ihan sellaista jarrutuntumaa, kun luulis uusilla paloilla tulevan, mut en kyllä muista, että minkä makunen toi kahvaan alkujaakaan ollut. Tälle äkkiseltään kyllä, niin kahva pohjassa, niin kyllä se pysähtyy, mutta täytyy testailla, onnistuko ilmausoperaatio, mikä tiedän, että on näissä ilmeisen viimeistä vai jatkuuko tämä jarrukikkailu vielä, mutta heti, katsotaan mitä keksitään seuraavaksi. Eiköhän tää jarruhöpinä riitä jo tähän videolle. Yllätys!
Hei hei känkkä ränkkä. Se oli sit siinä. Mitäs sit? Yllätys, mitä myö myyty? Mitä työ luulette? Askola tultiin. Vietään hauska päivä kosteessa, lumisessa hangessa täällä. Tossa tänne tultiin ja tänään sitten ajella. Yllätys, että tuli vähän huonot vehkeet valittu, olisi voinut olla paremmat pintreilit ja sun muuta hitusen kosteen tuntunut keli. Yllätys. Vasemmanpuoleisessa saappaassani on reikä pohjassa. Eli saa alasukat märkään kiinni. Ei anneta häiritä. Koitetaan nauttia sen mitä pystytään ja pidetään hauska ajopäivä. Sittenhän me mennään. Soon after. Tää tulla kovempaan. Noniin. Jää se ollu ku hanaa vaan. A few moments later. Jos mietäs nousta.
jos tää nousee vielä toi perästä. Antaa palaa siellä vaan. A few minutes later. Seconds later. Kerran vauhilja, se ei vittu menni, ei se mene, mutta se on ihan vittu jäässä siitä ylähän. Woo!
eihän se ollut kuin hanaa vaan, perkele. Some time later. Mitä? Vittu ilmaanko se ei mene minne? Later. Olli teidän tukka. Seconds later. Ei saatana, mistä se lähti yli? Vittu nousee! Jumalaus! Yritti kilpaa vähtää jo! Vielä
katsoin, että olikin eri reittivalintaa. One minute later. Later. Iso. Sinne. En mennyt niinku omasta vierestä. Perki. Tuu alas sieltä, kierrät tästä. Ei. Appe. Täysin. A few minutes later.
A few moments later. Later that same evening. Se oli sellainen reissu. Kiitos pari uraa, kiitos Askola, kiitos maanomistaja ja kiitos ajokaverit. Kuten arvata saattaa, niin uskomattoman hauska päivä oli ja se nyt ei oo yllätys kyllä. Kyllä täällä aina vaan ihminen nauttii, kun pääsee kunnolla mönkimään. Tilaa kanava, laita tingelitangelit päälle, heitä peukkuu, jätä kommentti, ihan mitä vaan. Katsotaan mitä keksitään jaksossa numero 101.